sinä tuu. Minä näytän liikettä töpöhännälle. Sauvapäät, liikettä! Nyt me tästä sitten lähdemmekin panemaan asioita oikeaan järjestykseen. You failed. Nyt me tästä sitten lähdemmekin panemaan lopullisesti. Minä näytän töpöhännälle. Perse reikä. Hoi oi, hoi oi, hoi oi. Joskus on tylsä olla hännätön. Hännätönkö olet? Ja miksi niin? Häntiä ja häntiä ja häntiä ja häntiä. Itse olet kissa. Niin, häntä ilman häntiä. Kalle ei unohda. Kalle kyykäärme takapäästä. Kalle ei unohda. Kalle on betonimies. Etkä ole! Niin. Minä tykkään itsekin roikkua pää alaspäin. Nyt ratkeaa Mun perse!